Tulee lähemmäs tuolta. Yks pois. Yks pois. Mä tiesin, että ajaa siellä jossain, niin katsoutuin vaan kattomaan tuosta ikkunasta sinne päin sopivassa kohtaa. Nauha. Liina! Vittu! Se oli hyvin liikuttu. Jeesus, mulla tuli kiire. Ei tullut kuulia vissiin. Ei vai? Ei mun... Ah, okei, no sitten ei vaan osunut. Kyllä mä sen tästä olisin huomannut. Joo. Kyllä mä sen tästä olisin huomannut. Joo, mun mielestä äsken ei kyllä tullut. Kuulosti vähän silti. Hyvin tultu kuitenkin. Helvetin hyvin tultu. Yhtään en huomannut näitä jasi. Pois. Oi vittu, sori. Eikö ei kyllä sä olet vastapuolella. Ok. Joo, nauhat onhan sä oli. Joo. Refleksi. Oikeastaan. No ehkä ne ammu mua kauhean. En mä kerinnut ampua kuin yhden laukaksen. Kun sen jälkeen, joo kato sen jälkeen mun tuli semmonen fiilis, että hittoa, että oltiin me samaa puolella. Osuva! Osuva! Hyvä oli!